Leiter kaukoluotain, laita kaukoluotain. No me nyt isän kanssa lähti ajelemaan vennellä. Joo, kukka en muista, onko me otettu tuo akku, tuo venneen akku pois. Onko vielä kaukoluotain, laita kaukoluotain. Katotaanpas aukastaan tuo ja katoo. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. On sillä kaukoluotain, perkele. On se silloin tuo akku. No onhan se, perkele. Laita kaukoluotain. Tällä se piti olla avaimet tuon irrottamiseen. Kaukoluotain. Sopi kaukoluotain pois. Kaukoluotain. Laitetaan kaukoluotain. Laita kaukoluotain. Laita kaukoluotain. Laita kauko alakertaan sulamaan, kun te täynnä tuo akku on pilalla. Se on ollut poiskin. Katsotaan. Kaukoluotain pitää kansa ottaa pois. Kaukoluotain, laita kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Kengät rapentit, mitä on kaukoluotain esi. Kenkät, paita tukka, känkä tukka, tarma se on. Pingo, pango, pongo, mä tänne jään. Niin, se on tuota kuollut tuo Pave Maajainenkin. Eilen hämmästyn iltaselävillä myöhäkkahtelin net uutisia netistä, niin tuota. Niin se oli se Alssi. No, Pavellakin aika kohtalo Alssi. Alssi vei. Kaikkea sitä on. Eikä nyt vielä 70, sehän parikymmentä vuotta minua vanhempi. Tämä on nyt, niin. Semmoista se on tiellä tämä. Tämä on vaan hävittäjä ja sitten se on. Kään tiellä ne avoimet, näitä se aku alla, mitkä tarvittaisiin aku irrotu. Kaukoluotain, onko kaukoluotain? Tuon ainakin tuo piakatka, siinä on pois. Kaukoluotain on siinä. Tiellä jotta avaimia. Helvetti, mulle ei ne avaimet tuonne. Oliko ne tiellä? Onko täällä avaimia? Pitäisikö se jo avaimia? Olehan! Tuilhan se. Ei puutu kuponsapsen pois sitä. Kaukoluotain. Otetaan kanssa kaukoluotain pois. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Lähti siitä. Vihreät on tuo kyllä, tässä on semmoinen merkkivalo. Näyttää tuo akutilan, että ei ne varmaan ole sinne kyrvä tänne. Kaukoluotain. Kuitenkin täyteen tuolta mä oon. No, aukohan nyt. Mutta hätää. Kaukoluotain, laita kaukoluotain. Lähti se. Tähän se voi vajeta, että tuo sitä pois. Kaukoluotain, laita kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Onko teillä kaukoluotain? Kaukoluotain, pitää olla kaukoluotain. Kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Nyt se vastas pois. Ei oo paljon, paljostakin. Kaukoluotain. Ugh.
se jäähille se. Tää lämmittää ja pannaa laturi. Sitten otetaan kaukoluotain pois. Tuo jäähille se, eikö se on? Niin se on. Kaukoluotain, pannaan kaukoluotain, otetaan kaukoluotain. Mä vähän kovalla pakkasella näitä ei oikein se saattaa eri talouksella. Hajota kauko. Mitenköhän se lähti pois tämä kaukoluota? Otettiin tuota tuo ensin pois siitä. Se lähtee sitten. Miten? Perkele! Mitenköhän se lähti tämä? Yhtä muuta. Perkele! Kato nyt särkyn. Ja nyt on perkeleen koppuraa käät saada. Kaukoluu, mennä särkyä kaukoluota. Perkele. Laita kauko, missä on ruukka? Nyt hävii ruukka. Tuolla. Kaukoluo, nyt on kaukoluota. Huonotaan kannattuun rakiin täältä. Helvetti. Tuo tarvitsee aina, no se mikä se on, missä on akku. Minun pitäisi pesä tätä pois. Kaukoluota mukana on kaukoluota. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Pas tuohon. Akku kaukoluotain, nyt on kaukoluotain sinne. Tuo pannaan kiinni. En mene kisäksin. Kohta kisäksin istuu siellä ja... Kaukoluotain, no sillä nyt on kaukoluotain. Taskussa on kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Jos ei hyvinkään tule, nyt pennele ihan parin kuukauden ajeltu. Kaukoluotain, perkele tämä. Niin se tuosta, se kun vejetään sen ui, joo. Se, mikä tullut mitta, että vähän kopsahti tuossa. Kai nämä pitäisi kestää monenlaista menoa. Kesällä nähdään ja noin juttu, että perkele se. Särki kaukoluotain, me se särki kaukoluotain. Ei pysty laittamaan kaukoluotain, kun se särki kaukoluotain. Helvetti. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Joo. Rumpeet kantoon ja tuota lähetään tai vien tuonne alakerros vähän ajelisin. Ja tänään mä jo ajelin tuossa pollella niin vielä. Lähtihän tuon hyvästi käyntiin tuota. Lämminä tietysti on keli ja Suomen hyvinkin savottu. Käyvä vähän savotta terreonota kahtonne. Joo, tapas vehkeet kantoon ja lähetään. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Laita kaukoluotain, laita kaukoluotain. Sammuhan nyt. Immesukka. Joo, eiköhän nyt veneretket ole sitten tehty. Tältä kesältä. Viimeisellä. Katellaan sitten taas, jos ollaan elossa. Mitenkin se puolen vuoden päästä
Helmi, maalis, huhti, touko, kesä. Heinäkuu on puolen vuoden piästä. Eli periaatteessa niin kun pitäisi olla venereetkin ajankohtainen. Mutta en nyt kiitellä vielä. Tässä on monenlaista tuota myrskyä ja ei sen niin katoa. Tiedä, onko ajelemassa kukkat täällä sitten. Ikinä koska, milloinkaan. Eipä sitä tei. Kaikki on mahdollista nyt. Tämmöisenä aikana. Joo. Näin vien nämä alakerrat. Taavetti pitäis panna. Taavetin vois kyllä nyt panna latuuriin. Aku. Sen vois kyllä tehdä. Näin ven nämä ja pannaan porukalla taavetti latuuriin. Nyt on täällä varmaan reilu 5 astetta on ennen pakkata. Mä tuntun ihan tuntuu jo inhimilliseltä nyt. Almost humanity. Humanity. Näin ven nämä tuonne, niin odotan kevään aikaa. Te porukalla niin pannaan tuon taavetti, niin tuon panen tuonne lämpimään. Odotan nyt vähän aikaa. Kyllä sen verran pyhäpäivänä malta auttaa. Varmaankin. Nyt ei ole ainakaan odellessa niin kylmä tulla. Annapa nyt taavetti porukalla lämmin. Laita kauko luotain. Tällä on taavetti isäpäittisen ressulla. Niin pain tuota ressulla. Laita kauko luotain. Aika vähin tässä virta. Virta mennä, tuulta mennä vipsahti. Virta tuppasti, tuulta vipsahti. Laita kauko luotain. Onhan tuo ihan jäähelen, se on tuo. Tietenkinhän lettölle akulle. Mä en tiedä, onko virto ennen. Itijäkkä virto. Pannaanpas kauko luotain. Siihen pannaan kauko luotain. Tuohon pannaan kauko luotain. Laita kauko luotain. Enkä tämä. Tuolla tämä ja kiteen, mitäs tämä sähköjohto on kuolla. Mäkin on niin kitku jää siitä enemmän. Kaukoluota. Eikä se tuon mua irti. Tuon ne on. Kohta irtoa tuo pois. Pertaloikseen tuo. Onpa se siihen. Tuohon ja tuo pannaan sitten niin tota. Pannaan sitten tuohon. Laita kauko luota. Mä tykkään kauko luota, vaikka huomiseen asti olisi tuota latuus. Loading mäsi. Nyt.
vähän virtoamaan. Kyllä se siitä mennäisi. Mennä sukottaa. Olkoon lattalla. Tämä muistuu se pois. Kaukoluotain vielä. Laitetaan kaukoluotain. Laita kaukoluotain. Joo. Ei sitten tänään lähetäkään veneellä vaikka haajot. Jos lähettäis ajelemaan, ei lähde nyt ajelemaan. Akun kerkesi atto pois, niin aita on ajelemaan lähtisin järvelle. Laita kaukoluotain.